Jumaleissyn. Sieltä se afrikkalainenkin heräsi. Ihan vitun näyttö päälle. Ihan heittämällä ja tuli heitettyä pienet lenkit tossa ja hyvin se menee. Tuolla kun vähän santaa, niin Pippu luisussakin. Joo. Ei siinä mitään tarvittu siihen ajotatsin löytämiseen mitään kokoontumisia eikä mitään muitakaan. Se onko siitä tykkää, niin se on niinku ei olisi koskaan noussut selästä. Mutta, en mä sano. Se on hyvä, että toiset harjoittelee. Toisille se on vaan aika luonnollista. Toi kaksipyöräisellä ajelukin. Ei mitään. Se paria seuraavaksi henkiin.